Huomenta vaan kaikille. Kylläpä mukavasti aurinko ruppee porottamaan. Nyt pitää puhelu ottaa, niin hei vaan. Joo, täällä on vähän tämmönen ennakkoraivuuhomma. Sen verran iso. Ei kehto muahan niin kuhattu ennen. Joo, se on mukavampi sitten mukavampihan se on. Niin, joo, se on mukavampi sitten tehdä sitäkin harvennusta tuossa, kun vähän no kepit pois tuolta alta kepit pois. On ne tämmönen mukava pakkaspäivä. Niin. Kulettu tahan terreet on. Niin. Huomenta. Joo, näin se päivä vaihtui. Ei muuta kuin pohjoista kohti. Lähdetään kahtomaan, onko maisemat muuttunut. Milloin sitä täytyy kääntyä? Viikko sitten viimeksi. Joo, nyt on ollut tänne pohjoiseen ajoon. Oikeata, raavi tulla, pakkane tulla, ui. 10 astetta pakkasta. Ui, kävi toisella 10 äsken. Joo. Toisella 10 kävi äsken. Talvi tullut. Se, iässä se on. Kyllä ne vaan ruppee nuo matalimmat niin jäätymään, ei maha mitään. Lauantaita vaan kaikille. Niin. Se on Karvanuoma kanavalla tuolla sisällä. Joo, piti lähteä pohjoiseen vaihteeksi. Ei teillä ole tullut käytyäkään kuin viime viikolla viimeksi. Tuossa nyt tullut Etelä-Suomeen ajettua tuonne suuntaan niin ja vähän länteen niin ajettu ja tiistaina lähdetään itään sitten ja nyt tässä niin on vähän niin kuin sillä lailla, että viikonloppu olisi kiertänyt täällä pohjoisessa, mutta tein niin semmosen ratkaisu, että ajanpahan kotiin yöksi. Mukavahan se on kotiin mennä, niin pitää ajella tämä Oulu, Tornio, Kemi, Kiiminki. Mittei tässä nyt on tällä nurkalla, niin vähän niinku tätä Pohjois-Pohjan muota ja sitten pikkusen nykästä Ala-Lappia
Ja taitaa olla muuten Torniosta vähän ylöspäin joku paikka. Niin se muuten oli, joku 10 kilometriä ehkä ylöspäin. Ja sitten ajo takas alaspäin kotiin ja käydä kotona. Ainakin kylpeen ropsaat tuossa. Se on lauantai-ilta, niin kylpyilta. Vaan tuo ollut kyllä useampana iltana. Kylpyhommia. Niin, tiedä vaikka se on se seläpesi ja vaikka kotonakin, niin eikö tuo lie? Ainakin on vähän semmonen aatos, että jos se sauna lämmittäisi valmiiksi, mennään sen verran myöhään tänään, että kerkki oikeastaan justiinsa käydä kylpemässä ja sitten kömpi ja mamman viereen. Ja huomenaamuna jos lähtis vähän aikaisemmin sitten, niin huomennahan se on pyhäpäivä, niin tullaan pyhälisät sitten huomenna. Niin, tuplapalakka. Ei taida tulla. Mutta kävis huomenna sitten tuolla Koillismualla ja no Vaalassa pitää käydä ja mihinkä se nyt se Vaala sitten sijoittuu. Se taitaa kumminkin olla enemmän tätä nurkkoa, mutta niin minä sen reitittelin, että minä käyn Vaalassa ja sitten on Kuusamoa ja Ristijärveä ja Kajaania ja sitten on vähän kotiseutu ympäristöoppia. Siinä on aamulla huomenna jos kävis Juankoski, Nilsiä. Sitten kävis vähän Varpasjärvellä ja pikkusen nykäsis Rautavuoroa ja sitten ajas Lapinlahdelle ja sitten siitä tosiaan sinne Koillismaalle kiertämään ja pyörähtäis sillä Kuusamon kulmilla. Niin. Rukaalla tuosissa. Periaatteessa tietysti olisi voinut ottaa vaikka niin suksettiin jo. Niin, meillä päin ne sukset ei luista mihinkään vielä. Sukset ei luista mihinkään meillä vielä, mutta kyllä ne täällä ylempänä niin ne ruppaa jo pikkuhiljaa luistelemaan. En tiedä, vai säästäisiköhän suksen pohjia vielä. Joo, eipä sitä minusta tuntuu, että ei sitä ennätäkään ehkä. No en tiedä. Joo, se huominen päivä oli vähän tiukempi. Tämä päivä ei ole ihan niin pitkä, mutta täällä on joku metsien mies onne. Niin, oli mönkiä, on sillä, en tiedä näkyykö se tuolla, oli mönkiä ja sitten näkyy olevan mönkiä ja tommonen mehtäkärriä. Joo, mutta tässä nyt joku matka vielä Ouluun on ja mikäs tässä on tämmössä kelissä ajellessa. Käännetäänhän tältä Karvanuoma-kanavalta niin tuonne taas eteenpäin, niin näyttää vähän maisemia. Ai niin. Justiinsa, nytpä se tuli mieleen. Mistä se johtuu tämä liikenne? Tietysti on viikonloppu, että liikennettä muuten niin, mutta sehän on lomaviikko, syysloma. Useammalla monella on lomaviikko, tämä syyslomaviikko, niin ainakin koululaisilla niin ainakin meillä päin ja niinhän se taitaa olla läpi Suomen. Joo, nyt ollaan tuossa tässä ja ei muuten Iineskö se nyt oli tuo? Se ei ollut Loch Nessi, vaan se oli Iines, niin eipä se pollottana nyttenkään siellä. Eli ollaan tuosissa tässä niin H ja J välissä. Mä oon vähän niinku uusinta
Viime viikolla. Eikö se ollut viime viikolla? Niin se taisi olla niin. Tämä on vähän niinku tämmönen uusinta sitten. Joo, suohan nähdä. Pitääkö se ensi viikolla sitten tuas aijolta niin pohjoiseen Suomeen. Seuraavalla viimeistään. Voi kehvel! Voi kehvelin kehveli! En ihan kerinä käänniste. Tuossa tuli äsken niin poroja vastaan. Uskokee elekeen, niin 2 poroa juoksi niin vasemmalla puolella niin valkeita poroja. Niin tuossa oli vielä tuo keskikaije ja sitten oli tuolla lailla niin kuin nyt tuolla vasemmalla niin tuo ulkoreunan kaije. Niin tuossa hölkyttivät juosta niin eteleen kohti. Suohan nähdä mitenkä kävi. Joutuuko puuttumaan joku tuohon juoksenteluun, mutta kylläpä nyt harmittaa. Kyllä nyt harmittaa, kun en kerinä ihan käännisteen, niin voi että. Just oli vielä 100 tie tuossa, niin ei käännistynä millään tuo kamera, niin onpa siinä jännä tunne muuten noilla etelään menevillä aatoilla, kun männö poroja hölkyttelöö, niin ne menivät vielä tuossa niinku kaistoin välissä, että siinäpä se on niin, että kummaltako puolelta ne vielä ohittaa, kun on nuo reunakaitteet ja tuo keskikaije. Voi että, kyllä se pitäisi olla aina jatkuvasti piällä tuo kamera, niin kuin ihan. Kun on vähän niin kuin en ekana niin kuin uskona silmiään, että mutta eipä se joskus tuolla niin muistan Norjassa niin ottivat aarinkoa tuolla siellä rinteellä, kun oli asfalttitiet, niin ne oli siellä niin aaringon otossa niin ihan tuossa tien laajassa ja ei ne ollut sinne kyllä päässyt muuten kuin tietä myöten kulkemaan. Mutkitteli vielä siellä niin se tie silleen mukavasti. Joo. No, kaikkea sitä törmää. Tai oikeastaan ei törmää onneksi. Onneksi ei oo tullut. Ei oo elää sen kerran on poron kanssa törmännä ja aatolla törmännä. Joo. Täpä ollaan Merihelmen kohdalla. No, käy vähän tuolla pohjoisessa. Laataahan välillä tätä kalikkoa. Tämä on kyllä ihan hyvä niin tämä maksukäytesysteemi ja kun tämä sattuu laattua tällä USB:llä tuolta tupakan sytyttimestä, niin tämä näppärä systeemi niin ottoo aina nuo maksut. Eikä mahdottoman kalliskaan sillä lailla tälle pienillä tuloilla. Näitä toiselta firmalta aikaisemmin, mutta tämä keskustelu suoraan tuon kirjanpito-ohjelman, laskutusohjelman kanssa, niin sen puolelle hyvä. Ei tarvitse erikseen kirjata. Niin. Mutta pitää ladata pitää välillä ladata. Joo. Sillä lailla. Kovin on vielä tämmönen kesäinen aurinkoinen keli. Ajeella tiellä. Tällä korkkuu vielä. Näkyykö? Siellä ollaan. Torniosta ylöspäin ollaan menossa, niin parikymmentä kilometriä tästä tuonne ylöspäin. Tuossa katsellut tuonne noita tienlaitoja. Tuollakin vasemmalla, missä on tuo köyden liikenteen väylä ja sitten näitä pysäkkiä kahteloo tässä, niin siellä on aurailtu näitä lumia jonnin verran. Se on sulana varmaan poikkea sitten. Onko se ihan tullut mieleen, on vähän semmonen keväinen tämä keli tässä, niin ihan niinku kevät talvella olisi vähän
Tietysti lunta ei ole tuolla tien poskissa niin paljon, mutta aurinko paistaa ja vähän niin kuin olisi jo lumeet hävinnä, vaikka niitä ei ole oikein vielä tullutkaan. Mut jonnin verrasta on ollut tuolla kun kahteloo. Toivon mukaan se näkyy sinnekin ruuvun sille puolelle, että tuolla on tuommoisia mällyköitä. Vasemmalla näkyy, niin on tuommoisia isompia mällyköitä. Joo, tässä niitä toloppujakin pitää muistaa, niin kerran sain semmosen valokuvan tästä. Varmaan kohta puoliin muuten tullut ihan se toloppa tässä. Joo, se ihan maksullinen kuva tuli siitä. Niin, tai enpähän suona sitä kuvaa. Ois kai tuo suona. Minä tuosta maksettua sen verran iso rahaa, että oishan tuo voina pitää tai pyytää sen kuvaa, että onko varmaan tämän näköinen apina siellä. Ja kävästään tuolla niin vähän pohjoisemmassa ja sitten lähdetään tuossa kotiin päin. Pahan tuolla monta paikkoa kerätä vielä. Se jäi yksi semmonen kaivurin kauha tuonne Simolle. Tai enpä minä tiedä, oliko se Simo, en muuten etunimeä kysynyt, mutta Simoon se jäi. Kaivurin kaaha, niin se on nyt siellä asiakkaalla sitten onnellisesti pihassa. Niin, en sanoisi murjottua rikki sitä. Mietin justiinsa, että se on semmonen, sanotaan näin argumentti tavara, että semmonen tavara, että sitä ei saa niin ihan pienillä pieksämisellä niin lommoille. Ja voit melkein luvata niin kuin sillä lailla asiakkaalle kun lähtöö, niin ehjänä tulloo perille. On sen verran paksua lootua se. Sen verran, niin varsinkin se huulevy, niin oli kyllä ne laajatti, että raavan järjessä tehty. Niin ei vaikka puottais kyljistä, niin ei saa isoa vahinkoa aattoa aikaiseksi. Aattoa voi saada tietysti, tai sitten jos varpaalle puottaa, niin melkein toivoisi, että turvakengät olisi jalassa. Joo, enemmän höpinäyttä, niin ajellaanhan vielä joku tovi tuonne ylöspäin. Mä oon tämmöstä samannäköistä niin kyllä aika pitkälle. Varmaan ympä se viime naahalla vai jollain naahallahan sitä tyrkäätyä täällä. Silloin kun tyrkäätyä siellä Hetaassa asti. No niin, näistä ollaan tuossa Torniojossa, niin Torniojossa ollaan täällä kohti Kemi kohti, niin mutta käydäänpäs vielä yksi paikka tässä Torniojossa, niin joo, voisikohan sen sanoa, että on tyynessä. Ei ainakaan ropelit pyöri. Ropelit ei pyöri, ei sitten yhtään tuossa oikealla. Tuossa on noita isoja rupelia. 2 on ja tuolla on 3 takana ja tuolla eissä muuten pikkusen hiljakseen. Verkkaseen kyllä ne verkkaseen pyörii, mutta tähän ei vihur, ei käy kyllä niin. Ei humppase, ei. Ai niin, ja tuolla on vasemmalla on vaikka kuin monta noita. Vasemmalla on kanssa 1 pyörii.
valoita. Joo, sehän ruppee tuntumaan ihan Kotosalle. Kotosalle tuntumaan tullaan Siilinjärvelle. Siilinjärvelle takaisin. Niin. Tais sit jäädä tuo pätkä kuupuomata tuolta. Eipä siinä nyt kummasia tapahtunut, niin Roilla on silloin kyyjissä nyt tuolla jonnin verran. Mutta voidaan sitä vaikka aamulla sitten, niin kurkataanko aamulla sitten tuonne peräaukkoon? Joo, kurkataan aamulla, niin mittei siltä näkyy. Mutta nyt käydään kylpeen ropsauttamassa ja sen jälkeen kaivaa mutta mamman viereen ja lähdetään sitten aamulla tuosissa seikkailemaan. Niin me tehdään. Tuli vaan tuossa mieleen, niin sehän on hirven mehtuukin alakana. Tälläkin tiellä. Tämä on nyt 879 Vaalaan mänössä tuosta Kaijanin alapuolelta. Mikä se nyt on? Onko se Mainuako se on siitä kun kääntyy? Niin, siinä on vielä ne peltipollisit siinä risteyksessä. Niin Kokkolan tielle, Kokkolan tietä ja sitten kääntyy tänne oikealle tämä 879. Kyllä näkyy olevan hirvimiehiä, niin tuossa on äsken oikealla puolella oli aatoja vähän väliä ja sitten on jonnimoinen pätkä. Ei ollut lytysti vasemmalla tuossa ja aika hyvä keli olla vaikka mehtuullakin. Pitää vaan nyt pikkusen pitää silmät auki, että ruppee olemaan tuossa niin noita valkotakkisia, niin ei valkotakkisia, kun no silloin niin tietysti pitää silmät auki. Ja minkälaisen paijan ne pistävät vielä. Vaikka semmosen paijan, että mitä ei saa itse auki sitten. Mutta punanuttusia setiä. Voipa niitä olla tätiäkin tietysti. Niin se saattaa tuolta, kun siellä on ajo vielä. Useinhan ne tästä lähtöö että on niinku passilinja on niin tuolta kun ne tulloo sitten metästä ne elikot juoksoo. Hirvetä ihan kun ne juoksuu sitten tuolta ja ei se mitään. Tai pitää ne sekin varoa, mutta sitten saattaa olla, että se koirakin saattaa juosta sieltä. Niin ikävämpi homma kun tärskäyttää koiraa. Vähän pitää silmänsä auki tuossa. Ihan silleen vinkkinä kaikille muillekin tiellä liikkujille, että se kun ruppee olemaan noita punanuttusia, niin olla varuilla. Saattaa niitä koiriakin juosta sitten. Niin. Ja kun on vielä tietysti ajokiimassaan sitten, niin saattaa tulla pöllähteet tuohon tielle sitten ihan kyselemättä.
ne ei kato niin sanotusti molempiin suuntiin kun tie ylittää, että tulluuko oikealta aattoa tai tulluuko vasemmalta aattoa. Siinä on aato. Kärri on perässä tuskinpa tämä marjamiehiä on. Ruppee olemaan kyllä marjattiin jo niin sanotusti, niin on tietysti karpaloita. Se kun tulee karpalokkiin, niin se saattaa olla, että se pitää sulatella. Vähän samalla lailla sulatella niinku saattaa olla meillä tuo pakukani, niin se on innokas niitä suppilovahveroita. En muista oliko sille toista nimeä sille suppilovahverolle. Myö ainakin sanottu suppilovahveroiksi, niin niitähän niitä vielä on, mutta nekin ruppee jäätymään sitten tänne päin. Niin se on ekana niin sulateltava kaikki ennen kuin uskaltaa suuhunsa työntää. Joo, mutta kyllä se niin innokas on, että se vielä varmaan tuonne mänistynyt mehtää, jos vaan ois aikoon, niin vielä tonkimaan, että jos siltä joku löytyy, niin nekin on niin viheliäisiä ne suppilovahverot, että ei minun silmään ainakaan ei ota, kun vielä kun sitä ruppee olemaan lehteisten tippuna puusta, niin mikäs tiellä on? Täällä on hevosellako tämä on? Niin oli, siellä on heppatyttöjä. Niin oli. Minä jo katsoin, että kun oli punaista piellä, että joko se on päässynä joku hirven selekkä. Hirven selekkä, mutta ei ollut päässyt vielä. Eipä on vielä semmoista nähdä, että joku hirvellä ratsastaisi. Joo, kylläpä sitä taas huomaa, että on pitkät taipaleet täällä. Mulla on kaiken näköistä mieltä. Mut keli on kyllä komme. Ei tässä. Kyllä tässä passoo Suomen maata taas ajella näin pyhäpäivänäkin. Niin. Eihän tämä työtä on, tämähän on tämmönen harrastus, niin tätä harrastusta passoo tehdä tälleen pyhäpäivänäkin. Niin, pyhäpäivänäkin. Siitähän meille maksetaan. Ja tietysti huono harrastushan se on, jos ei kaikki rahat mene. Ja jos lasketaan vaikka sitten miten lasketaan, mutta hyvä harrastus ja ei tähän nyt ihan kaikki rahat mene. Onneksi. Aika erikoinen tuo kontrasti tuolla, kun kahtoo. Näkyykö? Tuossa vasemmalla mitenkä näkyy nuo puulatvat, niin ihan valkeina ja tuolla sitten oikeilla kun on tummat pilvet, niin en tiedä tiedä vaikka ropsaattaa vitiä niskaan tuossa. Tiedä ruppeeko se visva lentämään siellä tiellä ruppee. Katsotaan niin mut erikoinen on tuo taivaan ranta nyt, että tuo kontrasti tuossa väliin aina. Vähän aikaisemmin ottanut tuossa naahapana pielle, niin olisi olla semmosen jännän, mukavan näköinen. Joo.
tässä vähän etukäteen, kun ei nyt tiedä, että mitään tieltä näkyy, mutta veit on ainakin hirveän korkealla. Kahtokee miten on veit, niin molemmin puolin. Niin on, mutta sulana on tämä sillankuveet tässä molemmin puolin. Mut kans on tuolla oikealla ja tuossa vasemmalla. Muuten paitsi että tuossa sillankuveet on, niin tuossa on sulat. Tiellä on pellollakin on vettä, niin. Joo, niitä on niitä tuluvia täällä ollut nyt paikka. Siinä on tosiaan noussuna pellolle vesi. Joo, mutta mukavan näköinen kuura on noissa puissa kun kahteloo. Rapsakka keli, pakkaset puolella. Joo, tullaan tuossa uuteen kyllä. En tiedä miten vanha Liettämää kylä, en tiedä, mutta Puokio niminen kylä. En tiedä mitenkä iso kylä on. 400 metrin päästä käänny oikealle Jaalanmantie, reitti 8832. Kohta käännyttää. Tuostako me? Käännytäänkö me tuosta? Käänny oikealle Jaalanmantie, reitti 8832, sitten käänny vasemmalle. Nyt on ehkä semmoinen risteys, että en oo tästä kääntynä vielä. Niin. Nyt käänny vasemmalle Somerentie. Nalkkimän. Nyt ollaan ihan Nalakissa. Ihan Nalakkiin mennään nyt kyllä. Jatka tiellä Somerentie 26 kilometriä. Joutuu Nalakkiin. Nalakkiin joutuu nyt. Niin. Joo, kyllä se nyt tämä kyläkin loppuu sitten tähän. Ennen kuin Nalakkiin joudutaan. Niin. Katuvalot nimittäin päättyy tähän. Niin. On vähän sen merkki, että nyt ollaan omilla mut tässä. Joo. Toivottavasti ei olisi hirveän heitteinen tie, aika paljon painoa. Ja onneksi on sulaa tie vielä, että ei ole jäätikällä ainakaan pahasti. Mut nyt minä sanon hyvästi. Soraa tiehän tämä on. Ai että. Nyt en sano kyllä hyvästi, nyt sanon pahasti. No ei se mitään. Ihan näyttää ajettavalle tielle tämäkin. Joo, ei siellä mitään ihmeitä oo. Kunhan vaan kuvoon sinne päin. Niin. Ei oo mitään ihmeitä. Mitte näkyy. Justiinsa tässä pähkäili, että on jonnin verran nyt tuossa tullut eiliseltä päivältä ja no kyllä siinä vähän sitä toisessa päivältäkin taisi olla vähän sitä metässä kävelyä, niin minusta tuntuu, että ei keksitä mitään ihmeitä tälle reissulle. Katsotaan, jos ei mitään ihmeitä löydy, niin palataan näihin tunnelmiin sitten seuraavalla videolla.
kiitoksia vaan tuosissa mukana olosta ja tuosta muuten Paljakkaan mennä. Kääntyy vasemmalle Paljakka. 3 kilometriä olisi. Tuollapa ei oo tullut kääntyä Mutkamäessä. Joo. Kyllä Ristijärvi olisi sitten seuraava ja sitten olisi Kajaanissa muutamia paikkoja. Mutta minusta tuntuu, että me jatketaan seuraavalla kerralla sitten. Tässä nyt on tämmösiä mukavia vuoramaisemia. Niin, kiitoksia vaan ja hei vaan ja seuraavaan kertaan.